2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Our next step is the great part. Niin. Osta stadi vielä. Stadi vielä kohta. What you ready? 2, 3, 4. 2, 3, 4. Let's do it one more time. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Osta meitä jo. And 4. 2, 3, 4. Oska ylösnä. Mä olen vaikka että puolella We're on. going to take our right foot, put it on Niin. Ota. and we're going to pop Kaksi. it back. Take our left thumb, 2, and 5. pop it back. We're going to do this 8 times. 1, 2. 2, 3, 4, Mistä viiden vai? 2. 7, Näin. 8. Mä tiedän. Aha. You guys Niin. can get. Joo, joo. Next Mä mennään step is sinne. a little step. Se on selviä So we vaan. have a moment to catch our breath. So we're going to step together. Step together. No. So we're going to do this 8 Ei sä peat ostamaan 3 ja 4. Se, nyt sä haluaisit pitää. 3, 3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8. 8. Okay. Okay. Next step, of course. Osta stadi vielä. And put your left Olla. foot on the 3. Nyt on. You go your left foot, put your right foot back on the floor. So there's 4 of these. So it's kick, 4, 3, kick, 4, kick, 3, kick, 4. Aha. Bounce oli joo. step, Tuohon back, puolelle. and back. Itse. And you're gonna jump to the Moskin paremmin. to the 2, to the 5. Se onkin se. So all together. Kahdelle joskus saisit se. 3, 4, Ei mä tule, mä oon mennä tuolla. 4, bounce, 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 bounce. bounce, bounce. 5, 2. Okay. Okei, What käydään. you need to know for this routine. Joo. En mä nyt oo mennä tulla katsomaan videokameraa. Niin. Just follow along and you'll get it in no time. Come on then. Nyt. Let's No, do come it on. in Se person. verran. Oota, teistä piti. Teistä piti. Tyysäsit. Ootko sä nyt 7? Kelle jälkeen mä tanssimaan vielä? Käät. Ota tasa, nyt. 8 spots. To the right, to the left, to the 3, to the 4, 3 and 4. Good. No, miten mulla ei jää? To the right, grade 5 to the left. Take it back and to the front. Aha, että. Left, Mitä tuutte vielä kuule? back, front. Pop star strut. Nyt ei saa vielä lajoittamaan. 2, Siis pitää pop star sisäänhän. Oota, mä menisin niitä tekemään. 3, On nyt oli se kick, kick, kick. Kick, kick. Perustunemme sulla. Oota, nyt lähdetään. Oota, kahtus menee. Joo, lähevätkin. Sitä on ennen opettanut mulle. Tähän! Oota, nyt mä oon päällä. Ei! On! Now you're just gonna No, finish that. niin. Oota, nyt. Moista istumaan! Oo, mä oon niin tekemään. Nyt se on siinä! Wow, you Fantastinen!